julkaistu odotettu raportti KGB-agentti Aleksander Litvinenkon murhasta. Selvitysryhmä pitää todennäköisenä, että presidentti Putin tiesi ja hyväksyi äänekkään kriitikkonsa murhan vuonna 2006. Litvinenko kuoli radioaktiivisella poloniumilla aiheutettuun myrkytykseen. Venäjä pitää raporttia poliittisena. Brittien odotettu Litvinenko-raportti kertoo juuri sitä, mitä odotettiinkin. Tutkintaryhmän mukaan Venäjän presidentti Vladimir Putin todennäköisesti hyväksyi entisen KGB-agentin Aleksander Litvinenkon murhan vuonna 2006. As and I quote, a miniature nuclear attack on the streets of London. Tekijöinä pidetään kahta venäläistä agenttia, Andrei Lugovoita ja Dmitri Kotvunia, joita ei kuitenkaan ole saatu oikeuden eteen. Lugovoi on nykyään kansanedustaja ja Venäjä kieltäytyy luovuttamasta häntä Britanniaan. Litvinenko oli selvitellyt omin päin toimittaja Anna Politkovskajan murhaa, kunnes hänet myrkytettiin hitaalla menetelmällä. Ensimmäinen marraskuuta vuonna 2006 hänen teepannuunsa laitettiin lontoolaisessa ravintolassa radioaktiivista poloniumia ja se aiheutti myrkytystilan, johon ei ole vastalääkettä. Litvinenko kuoli 23 päivää myöhemmin. Litvinenkon leski syyttää suorasukaisesti Putinia. These two guys, Kovtun and Lugovoi, committed this crime and the murders. He need to react because he protected them himself. I believe it's full his responsibility. I need to answer after this from Mr. Putin. Venäjä on pitänyt koko tutkintaa puhtaasti poliittisena ja sitä se vääjäämättä onkin, riippumatta siitä, ovatko raportin johtopäätökset oikeita vai eivät. Venäjän välit Britanniaan ovat jo valmiiksi kireät, eivätkä diplomaatit kaipaisi lisää vaikeuksia eteensä. One's Ukraine, one's ISIS, one's the collapse of the price of oil. A lot of people want the British government not to let one or two of those drop with a damning report.